Porista. Eilisen lumimyrskyn jälkeen tuli oikein mainio aurinkoinen keli. Lähdetään sen kunniaksi käymään hiihtoretkellä. Täällä on tämmönen täyttä auringonpaistetta ja alta 10 astetta pakkasta. Oikein tämmönen keväinen fiilis tässä. Pikkusen tuulee, mutta ei pahasti. Tämä on oikeastaan ensimmäinen tämmönen jopa keväinen päivä. Todella paljon lämmittää tuo aurinko. Lunta on tullut melko reippaasti lisää, että tämä menee ihan umpisessa kahlaamiseksi. Ei oikein kannattua hanki. Käy vähän hiihtelemään ja katselemaan. Jonkun aikaa hiihelty ja tultiin tuossa joen ylikin äsken. Mä nyt ollaan tässä Liminganjärvellä. Tämä on tuonne kuivatettu järvi. Tästä on, paikasta on videota tehty aiemminkin tuossa kanavalla. On täällä kyllä mahtava keli. Hyvänen aika. Raskasta on kyllä mennä, kun ei ole oikein kantoa tuossa hangessa. Katsellaan tuolta semmonen, jostakin tuolta semmonen suosaareke. Mennään sinne tekee evästä. Pidetään tauko.
Kylläkään tällä kelepaa ollut. Koittaa muistaa juuakin, kun tahtoo vähän jäädä tuo juominen tällä talaukalla vähälle. Kyllä tuossa hiki tuli hiihtää sitten. Lämmittää kyllä mahtavasti tuo aurinko. Otettiin nämä meidän jakkarat mukaan ja tehtiin tähän tämmönen pieni hengailupaikka nyt ja laittaa risukehtimellä ruokaa. Ja nautitaan tästä päivästä. Eilinen oli kyllä niin hanurista tuo keli, että alun perin tosiaan oli tarkoitus, että yöreissulle, mutta oli semmonen lumimyrsky ja myräkkä, että ei me lähdettykään. Tännähän tosi ollut nätti keli, niin kuin nyt näkyy. Ollaan nyt täällä pienellä päiväretkellä. Onneksi ei kovin tuulikaan nyt tällä hetkellä käy. Sehän on oikein lepponen, pitää taukoa. Laitetaan nyt risuketin tulet ja ruvetaan ruoan laittaa. Ruoksi laitetaan poron karistusta ja perunamuusia. Palaa mitä suikaleita. Joku pannu. Siinäpä sitä olisi. Mutta kun syö. Oi, että on hyvä. Muusista tuli vähän jankkia, kun vähän pikkusen liian vähän vettä. Mä pullaan. Lähden täällä voisi istua koko päivän tässä. Niin, meillä on tavarat paketissa ja lähdetään hiihtelemään takaisinpäin. Kyllähän täällä tosiaan olisi vaikka päivä istunut, mutta kyllä se nyt on aika lähti.
Ei muuta kuin sukset jalkaan ja repput reikään ja menoksen. Kiitos, kun olit mukana meidän hiihtoretkellä ja mennään tässä maali häämöttää, niin hiihdellään tuohon aaltolle. Palataan taas seuraavalla videolla asiaa ja sitten kanavaseurantaa, jos sitten on laittanut. Tää oli tämmönen hiihtoretki. Ei muuta kuin palataan asiaan. Morjens.